Et nyt vittu. Me tiedetään mitä tapahtuu tuolla menolla. Mä osun suhun, sä kuolet. Tai sit sä et osu ollenkaan, sit mä käännyn ympäri ja mun sun lähettyville ja joku toinen kuolee. Ai niin, hups. Mä unohdin, että mä vaihoin näistä robot frageihin. Mä kattelen, että onpas muoto muuttunut vaarallisemmaksi. Se oli tapaturmaa. Mun piti heittää suosta robovalolla.